No niin. Näytäpäs katsojille, minkä se uuden lelun näet saa. Kato. Kato ottamas. Tuommoinen. Kauankohan männä, kun sinne on hajotat tämä. Kato, kun se on äkäinen. Tämä on tämmönen äkäinen murja. Niin katoppa. Äkä. No niin. Kassissa on pruu alas nyt. Et sinä tänne hypii, saatana. No niin. Tiesitkö, että teillä on possun korva? Possun korva. Otapa siitä. Possun korva. Nuija. Sielläpä se on. Tää kanan rinto. Vittu 4 paprikata. Lisse kanan rinto. Tämä on vittu tosi hyvä. Tuo on kyllä tosi hyvä tuo kanan rinto. 3 purkkia. Punaista maitoa. Tää on vielä 1 purkki on kanan rinto. Paska paperia, niin saadaan pyyhkiä tyttöjen persit tarvittaessa. Astianpesuainetta. Sitten on maastoja. Rillimaaste. Valkosipulia ja chili. Tulin tuossa suihkusta justissa. Otettiin tuosta iltakahvit. Iltakahvit pidätiin. Paljonko se kello? Onhan se 9 jo illalla. Enpäs ole varma, tuleeko tänään video vai tuleeko huomenna. No onhan tännähän on tullut sähkötupakkavideota jo. Motti tei sen setupin ja... Setupin siihen ja tuota. Sieltä tullut lisse niitä modeja mulle, että... Modeja kyllä, sähkötupakkahommia kyllä testaillaan vielä ja... Näin pois päin. Yhdelle akalle kävin tuossa korjaamassa tietokone. Korjaamassa, mutta ei riitä sen enempää. Kyllä, sillä koneet tuli kuntoon. Näin voi sanoa. Että suottiin niinku pelit ja pensselit toimimaan. Siinä sitä oltiin kuulee. Joo, ja lauantainapa on sitten potturadio. Potturadio näillä näkymiin. Jos ei mitään muutoksia tule, mutta luultavasti Radiopäivä ja on siinä tuossa alakuillosta ja sua nähdä tuossa tulloko kettä porukkata tähän ja sillä, mutta näillä mennään. Näin on suunniteltu. Sitähän muuta on kyselty, että niinku kun mulla on näitä WhatsAppia ja mitä näitä nyt onkaan, niin mikset vasto siellä ja mikset vasto tieltä, niin vittu WhatsAppi ensinnä, sanottaa nyt, että WhatsAppiin tullaa semmonen 400-600 viestiä päivässä, joskus sinne yöaikaan tullut 1000. Kaikkin kerkiä vastailla ja kyllä minä illalla aina niitä läpikään ja sitten kun siellä on just paljon niitä, mitä kuuluu, blää, en minä semmoisen rupea vastaa, vittu minä jaksa. En minä jaksa niihin, mitä kuuluu kysymyksiin vastata ja... Mutta porukka taittaa just aika paljon tuolla puhelinta käyttää ja noin, että tunnustaa, että se on nykyaikana, että sitä pystytään olemaan ilman sitä helvetin kapulata. Mulla on hyvin, sanotte, että mulla on hyvin harvan puhelin missään mukana. En minä esimerkiksi salille ota puhelimessa. Esimerkiksi salille, niin en minä sinne puhelinta ota mukaan. Minusta se on älytöntä paskoa, että salille mennään siellä vittu ollaan niin puhelimien kanssa. Vittu salille mennään reenomaan, saatana, ei sinne mennä sen puhelimen kanssa leikkimään. Tuolla aina salilla, niin vittu siellä ollaan se telekkarin kokoinen puhelin. Siellä ollaan salilla vittu se telekkarin kokoisen puhelimella. Parhat on vittu jossain laetteessa vittu toisella käyllä. Niin on se melekoses männy sillä kun miettii. Niin on se kyllä melekosta touhua, täytyy sanoa. Minä halveksin teitä. Vittu hei. Ping pong, ding dong, rusina, ding dong, ping pong, blackout.